Ja tästä tosiaan lähtee Call of Duty 4:n pelailua taas jälleen kerran. Me jätiin tähän kenttään, missä me ollaan lentokoneen kyydissä. Erittäin pahasti aseistetun lentokoneen kyydissä, jossa on 4 erilaisia tykkiä. On minikani, on kevyempää raketinheitintä ja sitten tämä meidän ihmepommimme, joka tulee varmasti pääaseeseen. Elikkä kentän nimi on Death from Above, eli ollaan tämän koneen sisällä antaen vähän niinku tykistä tulta ilmasta. Kaikki, jotka välkkyy, kaikki se on tuon piikkö, ne on omiin itensä ampua. Mä luulen, että mun vajavainen silmä ei tässä kentässä kumminkaan kaikkia omia pysty tunnistamaan. Ja tästä syystä mä saatan tehdä monta virrettä ampua omia tässä kentän aikana. Eli toivottavasti meidän kirkkomme sinne ei saa ampua missään nimessä. Missäkään tää liikkuu? Tuolla. We have armed personnel approaching from the church. Request permission to engage. Copy. You are cleared to engage the moving vehicle and any personnel around you see. Gabo. Affirmative. Crew, you are cleared to engage, but do not fire on the church. En tiedä, pystyykö tässä kentässä tulla ollenkaan mission failia, koska... No, kyllä tässä pystyy tietysti, jos vaan mun omia, mutta missään muussa tilanteessa ilmeisesti ei. En tiedä, ei lukenut, että mitä tarkkaan nämä meidän aseemme tässä aluksessa on, mutta jonkinlainen älytön pommihan tää siitä huolimatta on, tää meidän pääaseemme. Eli tää on toinen, vähän kevyemmän luokan räjähdys, en tiedä mikä tää on. Kolmannen mä sentään tiiä. Missä? Tosi vaikea hahmottaa, että mikä on miss. No on omia ainakin, sen mä tiiin. Siinä on vihuja. Vissi muille suht helppo tää kenttä, mut mä en oikein erota, että kuka on. Olo suora. Siellä on Captain Price. Those are all hostiles. Kaikki, jotka eivät filku. Meni vähän perseeseen toi ammu. Pitää vähän ennakkoon. Pistä, että varmasti osuu. Noo. Pilvet eessä. Voi tuolta termolivirvi vähän paremmin nähdä, mutta sit ei välkyä nähdä samalla lailla. Onks sua vihollisia? On ne vihollisia. Saa yhtään selvää, että kuka on kuka. Ja silleen näin, omien joukkoon sinne yks pomppu. Odota Main Highway, eli päätietä nää Captain Pricen yksiköt juoksee ja sitäkään mä tainnut lukea tosta tai kuunnella ensinnäkään. Siellä on vihollisia. Noin. Tuota tää tällä. Vähän hitaampi toi ja nopeampi latausaika kuin meidän päätykissämme, joka tekee totta kai paljon enemmän tuhoa kuin tää. Tässä on jonkinlainen minikan, joka... Tuossa lukee 25 milliä, 40 milliä, 105 milliä räjähde. Missä ne ovat nyt oikein mulle? There's a guy by that car. Tää on oma ainakin. Tänne ampuu ainakin. Tuolla. Shit, must have been a full tank of gas. Haha! Vahingossa ampuu sinne, no, mikä siinä? Target reset. Rolling in. Rolling in. Eteenpäin vaan. Target reset. Koitan hahmottaa nyt, missä täällä on. Right there. Tuot tulee omia. We got a moving vehicle here.
Negative, missä? Negative. Do not engage. I repeat, do not engage any vehicles on the main highway. Okei. Okay. We're going to commandeer civilian transport on the main highway. Cover us. Crew, do not engage any vehicles traveling on the highway. Those are civilians. Ground units okay. are requiring Selvä. Alternate transport at this time. Do not engage any vehicles on the highway unless cleared to do so. Selvä juttu, en ammu niitä siviilitransportteja, jotka siinä keskellä tieltä menee. He's scared shitless. Walfa, we're marking the vehicles. Confirm you see the beacons. Roger, we see the beacons. Crew, do not fire on the vehicles marked with the flashing beacons. I repeat, do not fire on the vehicles with the flashing beacons. With the flashing beacons. Kyllä mä nää, ei ammuta niitä. Kiitos kun laitoitte piikkurit niitten päälle, ettei tarvitse sitten räiskiä niitten siviilien päälle ja saada syytteet turhasta kuolemasta. Enemy personnel on the road. Niin missä? Missä sitä? Aika rauhalliset kaverit leijuu tällä yläpuolella, kun toista on huudessa mähinnä tuolla alapuolella. Nail those guys by the building. By the building. Heads up. Hostile forces are setting up ambush points along the curved road. Navigation, which one's the curved road? Over. Fire control. Do you see the water tower? Over. Yes. TV, confirm you see the water tower. Are you talking about the water tower near the intersection? That's one. That's the one. And next to that water tower is a curved road. Do you see that? Yes. Roger that. Track that road into the next village. Should be able to see another water tower in the village further down that road. Okay. We're having a bit of trouble acquiring the village. How far up the road is it? Approximately. Well, what about hang on. It's about two clicks along the curved road going away from the highway. Yeah, roger that. We're banking towards mene the sinne päin, suoraan eteenpäin. Mene. Along the curved road. Hostiles preparing to ambush along the curved road. They're partially concealed by the trees. Ei onnistu. Te kuolette saman tien tässä. Mistä tulta niitten persuksiin? Näin pitää ottaa ydinpompi tää 105 milliä. Hei, siinä on itse tankki. Todetaan pois. Tuhotukas. Ei, ilmeisesti. Hot damn, nyt se ainakin tuhotu. AC-130, tää operaattori vähän innoissa, kun menetään. Okei, ne on edelleen siviilä niitä jaa, mutta... Yks muka tullut tähän asti. Ja se saa riittää. Mä luulen, että tässä kentässä ei kumminkaan mitään niitä... erikoisia... enemintelejä löydy, koska me ollaan ilmassa ja täältä ei paljon kaapata ketään. Ups, mitäs sitten meni? Tollasesta kai puhu yhtään mitään, kun mä tuhoin siviilien rakennuksia täällä ihan kylmästi. Oho, siinä meni mun koti. No ei se mitään, mä hankin kumminkin uudelta sodan jälkeen, että sinne. Sinne taas lisää tultakin. Missäköhän se on, mä en näe. Roger that, Bravo 6. Crew friendlies are leaving the vehicles and moving on foot towards the LZ. Do not fire on any personnel marked by a flashing strobe. Affirmative. Keep watching. Edelleen sano sama juttu, että älä ammu niitä hemmetin väläkkyviä omia siellä. Mä oisin kyllä niin paska oikeeseen, että ampumaan tämmöseen. Se joku olisi enemmän omia kuin vihollisia. Joka toinen kuti niin omia siellä. Missä? Ups! Onks noin vihuja? Ups! Oli vissi. Sieltä tulee lisää. Little pieces on there. Mitä raan? Ei no vaan! Ei se on luoma. Täällä kyllä räjähykset vielä minkin niitten piikkoja. Siellä on lisää. Noo! Sieltä muuten ei vähän karkuu yhtään mihinkään. By the building. Oh, vihui missä. Nohoi, sää rentää ruumiin paloin. Nää. Get that person. Kummasko se toi hemmetin nosturi? Request fire support on all sides of the LZ. Danger close. Kaboo! Closing on the LZ from multiple sides. Danger close. Recommend you stick to the 25mm in the vicinity of the LZ. LZ. Nail those guys by the building. Toi, no tuolla. We got a runner here.
Now you're firing too close to the friendlies. I repeat, you're firing too close to the friendlies. Anteeks. Anteeks. I see lots of little pieces down there. I see lots of little pieces down there. Crew, be advised, friendly helicopters entering the area. Watch your fire. Boom. Hullu kosahus. Mä en pysty kääntämään ylöspäin mun tähtäintä. Nee, mä haluan ampua sinne ylöspäin kerran. Tai noita helikopterit, kun se pää päällä pyörii. Ne on varmaan vihollisia. Varmaan. Onko tuolla nyt paljon omia? Kovat on mähin, et sen käynyt ainakin. Tää ampuu maata. Eikö se latas? Wildfire, we're moving towards the helicopters now. Thanks for the assist. Bravo 6 out. This is gonna be one hell.